viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, kalat. Ai huikeeta. Mitä se kalamies tuumaa, mitä tämä oikein tarkoittaa tämä kesä kaloille? No toihan näyttää mun mielestä niin kuin taas muuten aika kalamaiselta toi niin kuin meininki, että siellä on vanha planeettahallitsija Jupiter ja uusi Neptunus kauniissa kolmiossa ja se on mun mielestä niin kuin tuo sellaisen oman laadun, että kerrankin ehkä kalat pääsee tavallaan siihen niin kuin sen oman viisautensa äärelle ja niin kuin vähän käyttämäänkin sitä, näyttämään ja käyttämään, ja kun siinä on pallasatenen, niin siinä on tavallaan myös mukana se, että se voidaan tulla niin kuin maailmaan tällaisina kuin me ollaan ja näyttää, että... Joo, ja Jupiter tuo siihen sitä semmoista konkreettisuutta ja sosiaalisuutta. Mun tuntuma on tosiaan sellainen, että kun kalat rakentaa ihan mitä tahansa, niin siihen on helppo saada sen ympäristön tuki, koska se on jotenkin niin luontevaa ja fiksua. Kaloistahan ei aina voi sanoa, että se olisi kauhean fiksua jotkut jutut, kun ne menee vähän niin tuolta yli hilseä, mutta nyt, ainakin kesäkuun ajan, kun tuo pallaskin on tuolla mukana, niin siellä on kyllä semmoista tosiaan terävyyttä ja oivallusta. Aivan, ja Merkurius. Että Jupiter ja Merkurius toimii kuitenkin aina yhdessä. Ja silloin se fiksuus niin kuin saadaan myös siihen käytännölliseen ja konkreettiseen muotoon tänne niin kuin meidän keskelle. Että, ja varsinkin kun siinä on vähän niin kuin pallas vielä huudeilla mukana, niin joo, ja sitä paremmin. Niin, ja tosiaan, että sen pystyy ilmaisemaan ymmärrettävässä muodossa. Se, että silloin siihen tulee paljon mahtavampi semmoinen konkreettinen leima. Kyllä, saadaan asioita aikaiseksi. Kyllä. On tää hieno. Ihan sanoisin kyllä, todella upea tää kalojen kuvio ja kalojen koko kesä. Kesäkuu ja heinäkuu, molemmat ihan loistavaa aikaa viedä juttuja eteenpäin ja ehkä löytää semmoista kokonaan uutta, upeata, hyvin ilmavaa ilmettä elämään, vai mitä? Kyllä.